läpinäkyvän astian, 6 erilaista terää, vihannespidikkeen ja teräsuojan, juureskuorian, kannen sekä reseptivihkon, joka on täynnä herkullisia ja terveellisiä reseptejä. Eikä siinä vielä kaikki. Saat lisäksi kätevän mandoliiniterä. No ei toi lästytys kyllä lopu ollenkaan, mutta siinä kuulitte, että aika hyvä tarjous olisi tarjolla. Mutta se ei ollut mun videoni aiheena, vaan videoaiheena oli tää, että kun fanit riivaa. Tai siis tein sen undausboksausvideon tosta Raspberry Pistä, mikä tuolla komeilee. Ja sitten ruvettiin valittamaan, että joo, että aika sisältököyhä video, että ei ole sitä testausta. No ei ollut testausta valitettavasti joo, kun idea oli tehdä vaan pelkästään unboksaus- ja asennusvideo. Mutta nyt mä voin näyttää, kuinka se toimii. Se toimii aika yksinkertaisesti ja hyvin. Aloitetaan. Elikkäs, sitä en ole keksinyt. Tuossa kotelosta puuttuu virtanäppäin. Mä en tiedä, sitä ei ilmeisesti tuolla USB-näppiksellä saa käyntiin. Sitä totta kai voisi pitää ihan yötä päivää päällä, koska se nyt ei kovin paljon sähköä vie. Se on 5 volttia ja 700 milliampeeria, kun se sitten niin päällä olessa vie sitä. Hittasikaa kun noista, en nyt muista mitä se laskukaava vaatteeksi olisi. Maalataulukot on itse asiassa kirjahyllyssä. Voisin sieltä katsoa, että miten ne menee, mutta sähköyksikköiden konversiot, niitä mä en oikein osaa ulkoa. Kanssa koko esiin kun luin, niin silloin kyllä opettelin ulkoa. Oikein siis ihan jostain ihan SI-perusyksiköistä, että mikä siellä ampeeri kun siellä on, ja ampeeri ja sekuntia, mitä näitä siellä on, mitkä siihen vaikuttaa. Niin mä en tiedä, niin mä osasin kaiken muuttaa toisikseen ihan niin noiden aivan perusjuttujen kautta. Newtonit oli varmaan kans mukana, mutta joo. Ei siitä sen enempää, ruvetaan testailemaan. Tuossa on toi mainos edelleenkin pyörii. Vitsi, kyllä näyttää tosi hyvältä toi laite. Pitää varmaan ostaa itsekin tommonen ja tehdä sitten testausvirta, mutta ensin pistetään toi. Ja siis tässä on tää mun virtakytkin. Sieltä nyt sammuu valot noin. Ja sitten laitetaan töpseli takaisin tonne jatkariin. Ja tämä on vammainen toi jatkari. Se on itse asiassa, mä en ymmärrä, no niin, mutta se menee, kun sitä siinä syttyy valot noin. Ja reagoikohan telkkari? Joo, telkkari reagoi itse ja vaihtaa kanavaa näin. Mä pistän tämän hetki päälle, koska sieltä ei näiltä kaupallista hapatusta tule vaan toista kaupallista hapatusta. Mä olen ostanut tuotteita, jonka ehkä joku voisi innostua ostamaan tästä näin. Ja katselen yksityisellä rahoituksella tehty amerikkalaista ideologisesti huijaavaa TV-sarjaa, mikä on sekin epäilemättä tosi kaupallista. No höpsistä sentään. Ei sen tällaiset asiat. On totta kai niistä on hyvä olla tietoisia, mutta ei se nyt ihan noin vakavaa kuin mitä tässä lässytin. Siellä se käynnistyy. En katson tästä kameran ajastimesta aikaa, että milloin lähti, millä sekunti minuutti lukemalla lähti pyörittämään, millä ei, mutta tässä se nyt sitten käynnistyy. Suoraan tänne näin. Tässä on tää vakioskini. Se valittaa tuolla, että ne olis mukaan rikkinäisiä ne muut skinit. Kylläkin varmaan toimii. Mutta tää on ihan ok näköinen ja sillä ei ole plusvali, koska tää on siis no, se on ok näköinen, se riittää mulle. Mä en ole niin hirveä innokas kustomaan, mä myöskään on mikään superhyvä graafinen suunnittelija, kun tää on nettikin Linuxin arttia, niin tekee meinaa kaikki skinit, niin ne muut varmaan visuaalisesti kovin paljon tätä hienompia. Mutta ja mitä tässä on, tää on aika simppeli. Tuolla systeemin, no niin, siis pistän vähän lähemmästä kuvaa. Siinä on siis tollanen yksinkertainen pakki, se on mitä se kaikki on. Se on systeemi, mistä voi lähteä asetuksiin tiedostamaan näkökulman profiilia systeemin. Tässä on ohjelmat, eli lisäluvia, että tähän pystyy kaikki lugareita hakemaan, se toimii. Musiikki. Mulla oli musiikki hälyttömän paljon tuolta pöytäkoneelta, niin lisäsin. Ja siellä on siis varmaan jotain, niin kuin niillä Oulun narkkareilla, he saivat tässä pari viikkoa sitten, niillä oli joku 15 000 MP3, niin mä sanoin, että mulla on kyllä vielä jopa ehkä vähän enemmän. Siinä meni tosi pitkään, kun se niitä avasi. Sitten kun tää oli sen verran fiksu, että just jotain zippejä tai tuollaisia, kun löytyy sieltä MP3-kansiosta, niin se sitten purkaa niitä ja siinä kestää. Eli se ei ole se joka helkkarin tiedostajakansio kattoo erikseen. Voitte uskoa, siinä kesti aikaa, mutta siellä nyt on. No tämä näytän, tämä on itse asiassa aika hidasta tässä. Tuosta painat artists ja nyt sitten odotellaan tovi. Totta kai jos olisin jotenkin inhimillisemmän kokoinen MP3-kirjasto, niin se, siinä ei varmaan kestä siihen niin kauan, mutta pistetään tuossa nyt sitten jotain testinbox pyörimään. Tämä ei mitään supermega hienoja visualisointeja osaa noihin noin tehdä, mutta näihin musiikkeihin, mutta levyn kannet kuitenkin aika hyvin löytyy. Tää on tällaista tosi mielenkiintoista YouTube-videon sisältöä, kun tuli jotain paikalla olevaa ruutoja. Tässä on vielä juttu, joka on ulkona aika ankea ilma. Kerrostalla sieltä kattoo. Asun viidakossa. Tää on tämmönen. No niin, mutta nyt noin latautu. Siellä on sitten just tällaisia legendaarisia 01, 02, 03, 044, 04.4. Kyllähän tästä kun päästään sitten. Se on tietty hankala, että noita rap-juttuja, kun niitä on, niin Adevisia konna, Adevisi pikkupyräkonna ja siellä on working.
Paljonko meillä on nappulaa? Tai mitä tää tekee? Saatan panna enteriä. Joo. No niin. Pistetään tosta vaikkapa... Joku, no pistetään joku semmonen, mihin löysyy toi kans. Elikkä varmasti Atlas Soundille, jos tää löytyy ihan koko levy, niin... Se, että se varmaan sitten... No Bedroom Databank. Ei kyllä varmaan noille... Ne on tosi sen Bradfordin omia julkaisuja, niin sitten mä näen tästä backia, niin sitten taas alkaa aika vitun kautta. No joo, kaiken kaikkiaan tämä musahomma itse asiassa luontevasti aloitettu, mutta no, ei se kestä näin sikakauaa. Pistetään tosta vaikkapa sitten... Pistetään Blurria. Se on hyvä bändi. Olisin tavallaan, no siis mistä kukaan olisi osannut keksiä, että antaa se mulle lähes, mutta siis toi Blurin 13, niin sitten se vinyyli olisi aika kiva omistaa. Toi levyhyllyssä toi CD tolleen esillä, se nyt ei tähän näy. Pystykö tuot zoomaamaan? Ei. No mutta tuossa se kuvan keskimäärä tuosta Flatterikin jalasta kaksi ruutua alas, niin siellä näkyy Blurin 13 CD. No, tästä nyt saa musaa soimaan. Kannakaa vaikka toimista, tuleeko tuolle fullsteille kansi? No eipä tullut, mutta biisi soi. Hyvä. Voidaan panna Eski palkkasta pois. Se joo. Ja tossa näkyy tästä kontrolloit sieltä. Voisi, tässä voisi olla jotain muuta juttuja tosta käydä sitten vetää taas soittimen solen ruudulle näin. Jos se vetää ilahduttaa ja sitten se voi sitten sitä pausettaa ja pistää stopille noin. Ja sitten mikä tässä on tää itse juttu, niin nämä elokuvat tietysti, ne on tuolla pöytäkoneella. Ja läppärilläkin muutama. Sitten voi sitten hakea, no mä en ymmärrä, että on tuossa jotain setsiä, no siis erilaisten juttujen mukaan, että siellä on kai, että kun vaikka leffasarjat voi pistää, jos on jatkossa tehty niin kuin kaikille hyviä, tai kun tietty tehdä jatkossa, kun ne on niin hyviä, niin ne voi katsoa silleen yhdessä paketissa, että siellä on sitten vaikka joku Lord of the Rings tai Rocky Collection, tai sitten saattaa olla jotain Studio Ghibli, tai siis niin, mä en tiedä, onkohan nämä niin, niin siistä, että ne olisi jonkun ohjaajan mukaan jotenkin settejä, en tiedä. Tapana, että se on näitä titteleitä, eli Tidalsien kautta. Siellähän mitä on. Tämä on ihan hauska, siis näin mä en ole mitään, mutta se itse hakee tuonne Toskoa Avengersia. Siinä on sitten Spider-Man of Complex ja Batman Begins jostain syystä kahteen kertaa. Ben X, Big Fish, Blade Runner. Tämä on Blues Brothers, tämä on tosi hyvä leffa. Katsotaan sitten siis, no. Se on SDR. Katsotaan HDR, niin näette tästä näin kännykän paskakameran läpi sitten, että kuinka uskomattoman terävää kuvaa toi telkkarin kuski, joka HDR Blade Runner. Sitten se lataa. Ja siitä lähtee leffasta pyörimään noin. Jos kuka muistaa tämän leffan, niin on tuo Niilo 22. Kuka muistaa? Kuka on nähnyt? Se on toi tommonen huu. Sitten alkuun. Tässä voi tavata tälleen. Tämä on ihan siis no, perusominaisuus. Nuoli nappamme vasemmalla kädessä sekalla 30 sekuntia. Aika pitkä vätkä, mutta ei ole mitään. Tekstitykset on nyt jollain aivan ihmeellisellä kielellä. Tämä on tässä aika hyvä ominaisuus, nimittäin tosta. Enteristä on ominaisuudet päälle. Ja tuosta tekstitykset. Tämä on ihan hyvä plugger. Siis tämä on just tämmöistä, että nyt jo painetaan nykyaikaa. Hommat toimii niin kuin ne voisi toimia. Useimmiten aina ne ei toimi. Mutta nyt otetaan yhteyttä tänne tekstitystietokantaan. Tästäkään ei normaalisti ihan näin kauan kestä. Mut joo. Ja sitten tuosta voidaan valita. Siinä on, no mä oon laittanut englannin ja suomen kielisiä, pistän sitten vaikka jotain englannin kieli. Noin, downloadin subtitles. Ja siellä on nyt englanniksi tekstitykset. Sitten voidaan tuosta laittaa, että... Tuossa on yhteyttä. Niin joo, siis mun doku tuolla toi pöytäkone lataa kaistan tällä kaikkea, se saattaa hidastaa tätä seli. Tiu-tiri-tiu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 . Katsotaan noin suomalaiset, nämä näytti, että on johonkin muuhun leikkaukseen näin. Ei, mutta on, kyllä ne mätsää. Ja totta kai siinä lukikin synk, että... Noniin, toimii. Sitten pistetään tosta toi paussille. Noin.
katson vielä tuosta, mitä mä oon nyt itsekin katsonut tuota Wire-nimistä sarjaa. Tästä tässä on noita tagitukset ja lukitukset on vähän silleen, että se on joku, se on vaan niinku vire S01E01 tyyliin nimet ne jaksot. Ja sitten vielä välissä muistaakseni niitä fuulaa, niin toi ei nyt tunnista niitä jostain, että ne pitää katsoa sitä. Mutta tästä, tää onneksi toimii aika hyvin tääkin siis tosta. Se ei TV-showsin kanssa, koska nämä kaikki tälleen niinku kerää tuohon movies ja TV-showsin tollaset. Niin kuin kunnolla sillä tavalla, mitkä sen itse tajuaa, mistä on kysymys. Mutta sitten näitä, kun se etäinen videos ja files, ja sitten tuosta noin mennään tuonne oikeaan kansioon, eli se miniläppärin TV-kansioon, sieltä Wire Ultimate Boxet, kausi ykkönen, ja tuosta tekee tuollaiset hienot veikkikäyt tuonne nähtien jaksojen perään, ja sitten Virea S01-06-DB2-64-DBO. Tuosta mä pistän pyörimään play. Tämä niin, no siis tuo tekstitykset on aika hauska, tästä tuli vissiin henkkusupit valmiina, mutta tuossa on katuslangi, mitä mä en kaikkea ihan silleen joku... No siis tämä on kyllä häpeellistä, kun tämä joku Who Done It, niin mä en tiennyt, että se on niin kuin sellainen murhamysteeri. On se juttu, mitä siinä tarkoitetaan. Niin, siellä pyörii henkkusupit valmiina. Pistetään paus silleen ja haetaan tuossa noin sitten suomalaiset jo. Annapa se yhteyttä sinne. Missä sitten nopeasti? Noin. Ja homma toimii. Tämä on siis kaiken todella hieno systeemi. Niin helppo oli virittää kuntoon toi XP:n, siinä ei mitään, mutta tarvitsisi jo toi tekstitys, subtitle, niin valikosta ladata tai aseta tää ja parin pistetään asetukset jo, että Suomessa ollaan ja bla bla bla. Ja sitten vaan lisätään noin kirjastot. Sen piti noin Windowsin SMB, onko se Samba vai SMB pelkästään. Ja laittaa kuntoon, se onnistui aika helposti, tai se onnistui hyvinkin helposti. Kotiryhmääkin saa pitää päällä, vaikka tuo jossain voi tehdä. Siitä vasten niin valitsee, mitkä kanssa jakaa ja voi tehdä sitten pöytäkoneuvoidet käyttää tiedostot tai sitten merkitä, että kaikki saa käyttää. Ja... Siinä oli semmoinen pikku säätö, että tekstityksiä mä laitoin sillä, että tämä Xbiani, eli siis tuo Raspberry Pi, ei saisi kirjoittaa, että niitä olisi vaan pelkästään lukuoikeudet tuonne kansioihin, ja sitten noin tekstityksen lataukset onnistu, kun se yritti laittaa ne tekstitykset samaan kansioon, missä ne olivat ulkoja kirjoitusoikeudet, se ei onnistu, ja tekstitykset ei näkynyt, mutta sitten mä tein sitten itse asiassa pientä hakkerointia, piti tässä näin niin tuolla puttyllä kirjoitus sisään, että mä tein tähänkin tällaisen automaattisen käynnistyksen sitten. Että tuolla piti mennä Linuxilla oikein, kuulkaa, tällaisen terminaaliyhteyden kautta tehdä kansia, kun tuossa ei tietenkään mitä XBN on niin pitkälle tehty, niin piti tuolla tehdä sitten oma kansiansa niille subtitutille, mikä siinä sitten on CD. Katsotaan, mitä paljon tavaraa sinne on kertynyt. Aika paljon. Siellä on sitten Virajen ja siinä Blade Runnerin ja Death Proof, joka tein tuossa kanssa. Mutta kaiken kaikkiaan siis niin, homma toimii tosi hyvin vähäisellä säädöllä, halpa on, nopea on, toimii, ei, videot ei pätki. Ja ihan jotain hienoja juttuja, niin kuin toi, että noihin elokuviin keksitään sitten ne hienot ruudut. Ja siis kaiken niin tässä mitä saa. Ja siis niin, bonarikas sitä, toi telkkarin kaukosää, niin tää toimii ihan heittämällä. Ei tarvitse niin mitään odottaa tästä se. Kai tossa näin pleita tuossa alhaalla, noin nyt ei toimi, mutta siis tästä pystyy selailemaan näitä. Ja tosta panemaan pois. Että siis ei tarvitse mitään muuta kuin kaukosäätöllä käyttää. Nättiin. Hyvä systeemi, suosittelen kaikille, ketkä tarvitaan tällaista Apple TV, maksaa sen joku päälle satasen ja silleen pysty katsoa tällaisia epävirallisia formaatteja vissiin niin hyvin. Plus, tämä on kaiken kaikkiaan, suosittelen. Hyvä on. Olen innostunut kovasti, että pystyn sitten. No tässä miniläppärissä siinä mulla ei ole muuta kuin VGA-ulostulo. Tuossa telkkarissa itse asiassa ei ole se VGA-sisääntulo. Ja sitten pöytäkonehto, ettei jaksa rauhalla tänne olohuoneeseen, se on vähän työlästä pitää ääntäkin. Mutta toi on siis halpa hiljainen, sillä voisi jonkun kotelon askelta, että se on sellainen hylmän näköinen, vaikka jonkun pahvelatikaa piirtää siihen jonkun talon ympärille tai jotain. Elokuvateatterin ehkä, ja sitten telkkarinkin jo kattoo. Toi on hyvä homma. Oikein hyvä homma. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin täältä tähän.